Peilin silpoutuvien suudelmien ikuisuudessa kohoaa nyt ohiman ohoen hiljaisuuden halki leijuvaan halkeamaan. Siellä täällä tuolloutuvaan aamuun nainaa vaan näyn omaa vaan om ohettoman ohen ohjautuvaan. Ohjautuvaan, ohoutuvaan, odottuvaan, outoutuvaan, ottoon, kohtaukseen, kohtaamiseen, kohtalon, kohtaan, tahtoon, tapaan, tapaamiseen, tapahtumaan, tappoon. Jonka sisässä sisästä sisään kaikki pala palalta palavat ja palavat ikään kuin niin kuin yhteen, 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 yhdessä, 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 yhden, yhden, yhden. Yhteen sykäisyyn, lyöntiin, räpäisyyn, sipaisuun, syöntiin, läpäisyyn, sokaisuun, huutoon, putoamiseen. Yhden ja saman, silmäisyn suudelman, huokailun kuudelman, laukailun huudelman ajan. We try to sell something and we must get people very frank so they would buy more things. But we've been drifting to some other sphere. We don't do these things to sell anything really. But we just follow certain patterns of behavior that come from this kind of conventional. Yes. Yeah.
I got score boost.